Pekanen täällä Mikinen ja Kaijaf 2014. No, pitkis täällä elinkautinen rekord, se vähän on rekord. 0-2-400. Tullaan kyljeltä. 0-9-7. Jotkut tulee meiltä. MC-rokkaade. Kaade kirkko. Kaijaf. 0-2-400 kirkko nummia. Ja vaara jäädä kiinni, mut mä meinaan sata silti. 0-0-9-7. Mä G-angstaan. Kirkkonummi hurri, uudet kiksi
sit jahas pysy poliisen ja piilos niinku Mikini ja Kaija. 02400 kirkkanu, mulla oli tutki fikti, mut se meni rikki. 00970 mellumäki, nyt on paikka tsekka nippi, kun on putki fikti rikki. 02400 kirkkanu, mulla oli putki fikti, mut se meni rikki. 00970 mellumäki, nyt on paikka tsekka nippi, kun on putki fikti rikki. Mitä mun pitää nyt tehdä? Lappulaukat siihen. No, siis mitä pitääks mun... Häh? Pitääks mun jatkaa tästä jotain fiilistä? Joo. Lappulaukat siihen. Aa, jee! Okay. Skip it away, vittu hiippari! Mellu mekki! Slippari! ADHD, MC,